Älä kierrä siellä, älä tuu vielä, mene sinne seuraavalle sivulle sinne asti. Pääset. No sieltä. Ketjupo. Kehu Peppu. Joo. Siihen odottelen. Koira kun menee tuohon asentoon, niin silloin ei kannata enää hyökätä. Se on sen näyttänyt. Ei tästä tykkää. Mene vaan. Ohjaa. Ei kohtalossa tuo seinä, että siellä niinku rohkeus. Siinä täytyisi toimia myös pikkasen paremmin. Että kelkka meni ihan mallikkaasti kyllä. Siinä ei mitään. Ja sama tuo pimeä huone, vaikka se siellä ei heti löytänyt, niin ihmiset kun on ihan niin, se tyytyy siihen, että hyppää spektroivasti hyppiin. Mutta se, että se liikkuu siellä, se tekee, se touhuttaa. Ei se välittänyt tynnyristä siitä, kun sitä heiluteltiin, niin ei se siitä välittänyt mitään. Eli se ei johtunut siitä, että sillä olisi pupu mennyt myrssyyn, että se otti aikaa ennen kuin se reagoi.
terävyys, kuinka se puolustaa itteensä yksin jätettynä tuossa seinässä. Se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Niin kuin sanottu, niin siinä sillä niin kuin kantti petti sitten, että se oli vähän ikävä paikka. Siinä rupesi menee jo häntä pikkasen koipien väliin, että se oli tosi inhottavaa, kun ihminen tulee hyökkää. Että kun hän niin luottavainen on ihmisiä kohtaan, niin sitten saattaa tehdä tälleen hänelle. Niin, aivan. Että se oli vähän järkytyksen paikka. Mutta hyvin palautus sitten, ei mitään, on tosi ihana sitten hyökkäyksen jälkeen. Tulee kyllä avoimesti heti vastaan, ettei jäänyt silleen kantaan kaunaan. Puolustussolu, se on siinä pienen ja kohtuullisen rajamailla, mutta tehdään koiralle oikeutta ja pannaan se siihen +3 kohtuullinen hillitty. Pikkasen sitä saa hakea ja lämmitellä, mutta kyllä se sieltä sitten syttyy ja tulee siihen ja on ihan touhussa mukana. Ei siinä mitään, mutta ei silleen suoraan rävähäkkä, ettei hyökkäys tulee, että vähän sitä saa kaivaa. Mutta halua mitataan, ei taitoa, ei kykyä. Haluna sitä on kohtuullisesti. Sama taisteluhalu, kuinka se nauttii leuka- ja lihaksiston käytöstä. Se on +2 kohtuullinen. Saadakseen suuren, niin sen täytyisi olla innolla heti mukana ja ei tarvitse vaihtaa hakea, että mikä lelu olisi sopiva. Ja se, että kun ottaa kiinni, niin sitten sillä ote pitää, että se nauttii tosiaan siitä, että kenenkäs se kapula on. Että täällä on vähän semmoista kaikkea muutakin hauskaa syntyvillä, niin ei malta oikein siihen panostaa sitä. Sitä on kuitenkin, että sitä pystyy käyttämään ihan koulutuksessakin apua. Hermorakenne +1 hieman rauhaton. Alku menee ihan mallikkaasti, seinässä rupeaa tulemaan piippausta, siellä vähän tokka pettää sitten, että pikkuhiljaa kuormitusta lisätään ja tosiaan sitten tuossa seinässä, niin siinä tulee piippausta ja rupeaa menee jo sitten silleen, että tää ei ole enää niin kauhean. Paineet kasaan. Mut ihan hyvähermonen koira kuitenkin noin. Ei pahasti vielä. Sitten tulee temperamentti, koiran käyttäytymisen vilkkausesta. Se on +1 erittäin vilkas. Se on ihan puhtaasti sitä erittäin vilkasta, eli se malttaa kuitenkin keskittyä, että kun kelkkaa lähdetään vetämään, niin se on koko ajan sen kelkan suuntaan. Mutta sitten kun ei mitään muuta tapahdu, niin sitten se keksii itselleen tätä oheistoimintaa ja sählää ja pyörii. Mutta tosiaan sitten kun jotain tapahtuu, niin se on kyllä sitten siinä mukana, että sillä ei hajoa se keskittyminen. Kovuus, kuinka se muistelee kokemiaan ikäviä asioita, +1 hieman pehmeä, sopea lähentelee jo kohtuullisen kovaa. Ainoa mikä tuli tällä, niin justiin tuo seinä, että jos on kohtuullisen kovaa, niin ei se ole sitten moksiskaan. Että vaikka sillä ei sitä terävyyttä olisi, niin sitten se vaan istuu paikalla ja katsoo, että mitä tulee. Mutta se, että siinä niin, se oli semmoinen kovempi paikka, että siinä sitten ei niin enää se näkyy niin se pehmeys siinä, että sillä vähän niin pohkapetsi siellä. Muuten noin kulmat ja kelkat ja tosiaan pimeän kolinat ja muut, niin niistä se ei ole moksista. Se on ihan hyvä, että siinä on hieman sitä pehmeyttä, että kun on vilkas koira ja se on vielä kovin voimakas tahtoinen, niin se pikkasen helpottaa sitä koulutusta. Juoksuttavuudessa ei ole mitään ongelmia, se on +3 hyvän tahtoinen juoksuttavuus avoin kaikissa tilanteissa hyökkäysten jälkeen kaikissa. Ja laukaus varma. Pisteiden valossa miinuksia me ei saatu mistään. Pluspisteitä kertyi 142.